Jopa joo. Torstai päivä ja 20. päivä tammikuuta. Vuonna 2022. Ihmetellään vähän näitä tulvavesiä täällä. Me tehtiin tuonne vähän lisää puroa, että niin saadaan näitä vesiä laskemaan. Nyt se onkin laskenut parissa päivässä aika hyvin. Veenpinta. Tuossa on mulla mittatikku. Mittatikku 10 senttiä on laskenut veenpinta täällä parin päivän aikana. Pannaanpas tuohon uusi merkki, niin nähdään. Ei tässä kauan varmaan mene, kun päästään pumppistamaan vettä pois. Vielä ei kannata, täytyy antaa laskea kunnolla. Lähdetään kahtoon, minkälaisia puroja myö tuonne rakennettiin, että menee vettä pois täältä. Käydään kurkistamassa sitäkin työmaata. Tässä meillä on jo muokattua peltoa tässä. Pitäis saada sarviraktoriukkoja, niin pääsis riisin tekkoon. Ja kohta myös saadaan nuokin pellot tuolta käyttöön. Kunhan saadaan veet pois sieltä. Täällä kanavassa on vesi laskenut hurjasti. Ei oo enää paljon vettä. Vesi muuten virtaa takaisin päin. Mitenkäs se tuonne suuntaan virtaa? Tuolta täytyy jostain tulla paljon vettä. Tähän kanavaan, kun se virtaa tuonne normaalisti vastavirtaan. Lähdetäänpä katsoa sitä meidän operationia. Tämmönen lisäoja kaivettiin tähän. Tätäkin pitkin vaan lähtöä paljon vettä, kunhan se siinä muutaman päivän juokso. Vesi menee tuohon altaaseen ja siitä menee ylivuotoputki tuonne kanavaan. Tuolla on kaksi muutakin putkea tuolla, mutta ne on aika pieniä, niin kaivettiin tuommoinen lisäoja tuohon. Tää voi sitten syventää, jos se näyttää siltä, että pinta puttoaa niin paljon. Alkaa tulvaveet laskemaan. Niitä on tuolla alueella vielä paljon. Kyllä se siitä pikkuhiljaa. Lähdetään katsoa, mitä meidän riisille kuuluu. Riisitussuakaan ei ole nähty päiväkausiin. Käydäänpäs kattoo, mitä riisitussulle kuuluu. No. Nuo avaimet tahtoo mennä aina taskuun, vaikka ei tarvii sitä vaistomaisesti laittaa avaimet aina taskuun, kun pysäyttää mopon tai auton. Siinä on naapurikin saanut jo riisin kylvettyä tuonne. Tää alue oli vielä pari viikkoa sitten niin tulva alla kanssa tämä. Paikallinen ilmatieteen laitos on varoittanut myrskytuulista. Ja vesisatteita pohjoiseen Taimaahan on luvattu. Tännekin jonkunlainen mahdollisuus on, että vesisatteita tulisi, mutta en usko, että tullo.
Eikä ole niitä myrskytuuliakaan näkynyt. Tänään piti olla myrskytuulia, mutta eipä ole näkynyt. Nuo vähän ennustellaan mitä sattuu aina. Paikallinen ilmatieteen laitos. Ei ole kyllä mitenkään luotettavia ennustajia. Täällä ainakin vettä on vielä riisipelloilla. On. Ei oo huolta sen puoleen. Hei, nää vähän kasvaa, mutta sille ei maha mitään. Ai niin, meidän piti katsoa sitä riisitussua. Me ajettiin jo ohi siitä. Mitä kuuluu meidän riisitussulle? Se ei enää niin vaan erotukaan tuolta riisin joukosta. Siinähän se on. Siinähän se on meidän riisitussu. Aika lailla on samankaltainen kuin ympäristössäkin. Vaikka kyllä siinä näkee, että on siinä tiukemmassa tuota riisiä kuin mitä tuolla muualla. Aika korkeata alkaa olemaan riisi jo. Ihan hyvän näköistä, ei ole elukatkaan syönyt yhtään. Vähän haisoo märääntyneelle täällä. Jossakin on kuolleita rottia. Se on vaan sen merkki, että myrkytys on onnistunut. Niitä ei yleensä näe tässä aukealla. Ne mennään aina johonkin piiloon tekemään kuolemata. Täytyy ajaa ympäri tää pelto. Katella onko mitään ihmeellisyyksiä. Samalla näkee, ettei palait oo kaivannut reikiä tuonne, mistä vesi pääsis vuotaan pois. Sitäkin tässä samalla vähän kateeltava. Joo, mennään vettää hiljaiseksi, kun vähän hankalia paikkoja ajella välillä. Tää pitäisi joskus sajekkauven aikaan lanata tää tie tasaisemmaksi. Ois mukavampi ajella. Ei vuoja täältäkään vesiä. Pidetäänpäs pieni tauko tuossa varjossa. Tauko paikalla, alkaa tulla kuuma. Joo, eipä oo täälläkään päässä riisillä mitään puutteita. Ihan hyvältä näyttää.
Tuossa vähän pääs märkänemään riisiä. Silloin alussa, kun ei kerännyt pumpata tarpeeksi nopeasti vesiä pois. Mutta se on aina tällä pikkuläntillä tässä. Tää ei oikein hyvää oo. Monesti miettinyt, että siihen voisi kaivaa vesvaraston, kaiva syvän montu. Olisi vettä varastossa sitten siinä. Kyllä se nyt vähän alkaa tuulemaan, mutta ei nyt voida myrskylukemista puhua. Olisi varmaan lähettävä käymään kotona. Pääs kuumenemaan tuo vespullokin, mikä on. Niin ei ole oikein mukava juua. Voisi käydä siellä emännän kioskilla kippaamassa pullollisen soodaa. Janoutta. Eiköhän myös semmonen temppu tehdä. Joopa joo, mennäänpä sinne kahville. Siinä olisi muuten talokin myynnissä. Tuommoinen talo. Miljoona patia. Eikö hienoja nämä paikalliset kuntoilulaitteet? Sanoin, että mennään sinne kahville, mutta piti sanoa, että mennään sinne soodalle. Hitto, kun nyt on se mikrofonin jalka hukassa, mikä kuuluu tähän kameraan, niin ei saa mikkiä tähän päälle. Voi olla, että vähän tuulot kohistelee. Kerkäsinhän mä sillä kokonaiset kaksi videota tehdä ennenkö. Kävi sillä lailla, että se houkkuu. Pikkunen nappula. Osmo-kameran semmonen mikrofonin jalaka. Tai se ei oikeastaan jalaka, se on semmonen adapteri. Mikä muuttaa ton 3,5 mm mikrofonin liitännä USB-C:ksi. Semmonen välikappale. Niin nyt ei saa mikrofonia kiinni kameraa. Mutta. Täytyypäs lähteä juomaan sitä soodaa, niin pallaillaan asiaa. Joopa joo, nyt mennään vähän erilaisella kulkupelillä taas. Täytyy käydä tulla yhden kaverin luona. Viipahtamassa. Siitä talosta, mikä äsken oli tuossa videolla, niin mikä on myynnissä miljoonalla patilla. No sen takia niin halapa, kun siinä ei ole tonttia kuin just sen verran, mitä sen talolle mahtuu. Ja se ei ole mitenkään hyvässä kunnossakaan se talo. Lattiat ainakin joutuisi laittamaan kokonaan uusiksi ja osin seiniä ja kattoakin, jos siitä asumiskelepoisen meinaisi tehdä. Ja siinähän ei ole sen kummempia. Kummempia vermeitä, siinä on ihan taimaalaistyyliset. Systeemit, eikä ole ilmastointeja eikä mitään semmosia. Mutta jollekin siitä ihan hyvä talo vielä saisi. Ja halaamalla lähtisi. Tosin se on ihan kiinni siinä niissä muissa taloissa, että ei ne kyllä mitään omaa rauhaa olisi. Tuommoisessa paikassa. Eikä tonttiakaan ole yhtä. Minä sen takia siinä kävin niin pikaisesti koukkasin mopolla siitä. Siinä on siinä viereisessä talossa semmonen koira, että se ei tykkää mopoista.
se tullaan ja puree kinttuun. Koirista tuli mieleen eilen illalla aika hauska tappaus, kun läheisestä naapurista vanhempi rouva tuli meidän pihaan ja sanoi, että onko teiltä koiria hukassa, että menin tuolla takapihallaan, niin on tuota kuollut koira ja se jo haisuu. Ja nyt otin koirista lupua ja ei oikeastaan puuttunut yhtään. Ja ikkunan auki, niin meteilöi nuo rekaat. Ei puuttunut jo tosiaan yhtään koiraa meiltä. Ja tuota, mä en tässä kysyttänyt, minkä värinen koira se on. Niin se sitten osoitteli semmoista, mitä meillä on, niitä vähän niinku punaisen ruskeita koiria. Tuo on sama värinen kuin tuo. Ja mä en tässä sanoa, että hän lähtee kahtomaan kuitenkin, että mikä koira sillä on. Niin vähän kahtomaan ja mä entä sitä ja nopeis, että ei se ole koira. Se on kukkaruukku. Semmonen saviruukun värinen kukkaruukku, mikä siellä on siellä ojassa. Ja niin ihmettä, no mikähän täällä sitten haisoo oikein. Emäntä kurkisteli sinne, niin että se on sanonut sille naapurin rouvalle, että kyllä se taitaa olla niin, että se on oma paska, mikä haisoo, kun viemäriputken päällä just tuossa kohdalla. Tuosta ei näköjään saakaan kääntyä. Onko haistellut hommaa paskuasta? Tuosta saa jo kääntyä. Joo, rouva haistellut hommaa paskuasta ja tuota niin luulu kukkaruukkua koiran raavoksi. Käyn minun laittaa teille vähän maisema-osastoa. Nyt se vinksuttaa kyllä ihan minne sattuu. Ottakeepas vähän. Täytyy pysähtyä vähäksi aikaa. Ei se nyt onnistu, mutta tuon kameran säätö on oikein vauhissa. Niin tiukalla tuo jalaka, että jalakaruut oli tiukkaa, että ei sitä saa käännettyä mihinkään. No niin. Nyt se alkaa näyttämään. Pääsemme jatkamaan matkan tekoon. Päivä on ollut tänäänkin. Kello on nyt jotain vähän yli yksi. Sitä perinteistä 34 astetta se näyttää tuo. Tai näytti lähtiessä tuo mittari. On tässä autossakin lämpömittari, mutta se antoi kaikkensa. Se näyttää vain LLL.
viittaisi siihen, että sieltä on johto poikki, taikka sitten se anturi on vimmeänä. Pitäis mitata, että kumpiko homma se nyt on. Kun se anturi on sieltä rikki, niin se on melkeinpä helpoin tilata uusi mittari. Tää on mutkanen tie. Asutusta täällä syrjäseuvuillakin. Mutta se kukaan tämän tien tuohon kohdalle piirtänyt, niin on kyllä juovukkeessa tehnyt sen, kun noin muutkin vetänyt. Vähän helpottaa, kun päästään tänne sivuummalle. Tuossa oli tommonen kyltti, että Royal Museum. En kerennyt lukkea sitä enempää, sitä kylttiä, mutta täällä on nähtävästi sitten joku museokin jossakin lähiseudulla. Virusrokotustiedotteita, mainoksia. Kehotettiin rokottautumaan siinä kyltissä. Täälläkin mennään jotain. Ja nähtävästi joku hiekkakaivos on täälläkin päin. En oo kovin usein tätä tietä pöristellyt. Nyt täytyy pöristellä. Kaveri on täällä kotipaikalla, siis äitinsä ja isänsä luona, se ei ole omassa kotona, niin täytyy mennä tappomaan sinne. No ei tää mutkaisuus tästä tiestä vieläkään oikein oijennu. En tiedä mihinkä suuntaan ollaan menossa, kun mennään niin mutkille, että menee suuntavaistu sekaisin. Pausitus. Mennään ruveta rakkohalaa kiemmaa. Mietin sitä, että mikähän täällä oikein, kun se oli se museokyltti. Täytyypä ottaa selvää.
selvää, että mikä museo täällä on. Ne on ikänä kuullutkaan. Siinä on aika hyvyn näköinen talo tuossa. Siinä on joku teollisuuskompleksi siinä on. En tiedä kyllä tuotakaan mitä. Tuossa näkyy olevan kaaliapullon sirpaleita tuo aijan, betoniaijan päällä. Siitä on hankala kiivetä yli. Pullon kaaloja on tuossa betonissa pystyssä. Bon voyagekin lukee siinä. Hyvää matkaa. Ranskan kielen. Jos en ole väärin ymmärtänyt. Heissukseen samalla kahtellaan vähän maisemia, kun täällä tullaa niin harvoin poikettua. Täällä on ihan komeita taloja. Ollaankin kohta perillä. Siellä oli puuhuveli aitauksessa. Mennään vähän eri reittiä. Takaisin päin. Katsellaan vähän, että mitä täältä löytyy. Tuommoinen riisipelto näkyy, ei näy kamerassa, mutta eikä sitä pysty kuvatakaan, kun se on niin kaukana. Mutta näkee, että siellä on tuolla perinteisellä tavalla tehty riisipelto, missä on tökitty nuo ensin kasvatettu riisintaimet ja sitten tökitty ne taimet tuonne peltoon. Vanha perinteinen tapa kasvattaa riisiä sillä tavalla. Vähän heikkosotoisempi on kuin tämä nykyaikainen tapa ja hitaampi tehdä. Mutta jotkut, varsinkin vanhat ihmiset, ne tykkää, jos ne tekee suvulle syömäriisiä, ne tykkää tehdä monesti tuolle. Se ei tuolla systeemillä, niin ei oikein tuo kaupallinen kasvatus ole kannattaa. Vaatii niin paljon työvoimaa ja aikaa, että se syö sitä viivan
alle jäävää osuutta niin paljon, että ei kannata. Nyt on pas tuon auton mennä ensin, niin myös ahaa jäällä hissukseen. Ei sen tarvii ohitella meitä. Aika hissukseen se ajelo on kyllä tuokin. Harvinainen taimialainen. Taimalaisilla on yleensä semmonen tyyli, että ne päästään niin kovaa kuin sunkin pääsee. Pyörivän tuo mun kaverin jalka. Mikähän paikka tuolla on. Ja siellä on kunnan virasto. No, siellä oli kunnan virasto. Vähän tuossa sitten kunnanjohtajan talo, kun on noin kommea. En tiedä. Vesipumppu, pumppu päksättää siinä penkalla. Isot on riisiviljelmät tälläkin suunnalla. Ei toista rantaa näy. Kaksi päkätintä siinä näkyy päkättävän tuossa ojassa. Päästiin kuorma-auton perään taas. Vähän leveenää tietä taas. Tämäkin on ajuttaja alueella on tämä paikka, missä me mennään. Semmonen erikoisuus, että lähtee meiltä niin kuin itään taikka länteen taikka etelään, niin aina tullaan ajuttaja alueelle jossain vaiheessa. Se vähän niin kuin ajuttaja kietoo meidät tänne kainaloon. Pohjoisen kautta pääsee silleen karkuun, että ei tarvii ajuttajaa mennä. Nyt me taitaankin tulla tuonne isolle tielle. Näyttäisi olevan sen näköistä liikennettä tuolla, että nyt tullaan isolle tielle. Minä en ole itsekään ihan tarkkaan selville, että mistä kohdalta myös sutkahettaa sinne, mutta jostakin sutkahettaa. Vasoin vasemmalle päin, kun ruvetaan tähtäämään, niin pitäisi päästä kotiin kaiken järjen mukaan.
niin vähän niinku vauhti. Naapurissakin on nyt alkanut ne rakennustyöt. Siellä on koko päivän yksi ukko huhkenut lapion kanssa ja kaivaa niitä perustuksia sinne sokkelin kohtia ja viemärin kohtia. Se on kovaa työmaata tämmöisessä kelissä. Lapiolla kaivaa ja tuo kun maa vielä rutii kuivaa, niin se on kovaa. Vielä noita lapiomiehiä, ketkä tekee sitä ihan työkseen. Täällähän kun taloa perustetaan, niin siihen ei kummosia perustuksia tarvii, ellei ole sitten tuommoinen kivitalo sitten joutuu valtamaan kyllä. Muutellaan, kaivetaan vaan semmoset metriä syvät montut, mitkä pannaan metri kertaa metrin montut, mitkä pannaan betonilaatta sinne pohjalle ja siihen päälle sitten semmonen leveä jalakainen betonipylväs pystyy, mikä varaa sitten perustetaan taloon. Mutta tuossa tosin niitä, kun se tullaan tuohon vanhan talon alle, niin siinä ne perusjalat on jo valmiina, että niitä ei tarvitse kaivaa vaan nuo sokkeliurat sinne. Se riittää. Eikä täällä tehdä mitään salahojia eikä semmosia. Mees mennään sinne minne mennään. Eikä tarvii routa eristeitä ja muita, niin se on hyvin helppoa tuo talon perustaminen. Mutta kun vallaan sokkelit ja lattialaat ja siitähän se sitten lähtee. Tuohon on helppo rakentaa siinäkin mielessä, että ei tarvi veiskattoa tehdä. Siellä on jo yläkerta olemassa. Voisiköhän tähtäillä tuohon nopeammalle kaisalle. Jäin nyt jurruuttamaan tähän tämän rekan perään. Ollaankin jo Pamokissa takaisin sitten. Ei ollut pitkä reissu. Saukaijajoen silta. Kotmaisemissa. Vähän kyllä harmittaa se, kun hukkasin sen tosiaan sen mikrofonin adapterin. Nyt on mikrofoni ihan käyttökelvoton. Niin pikkunen nappula, että en tiedä mihin se on joutunut. Toivottavasti se vielä löytyy.
se on vielä semmonen, että sen saapumisessa sieltä Kiinasta niin on hirveästi ongelmia. Ongelmia. Siinä meni pitkälle toista kuukautta ennen kuin se oli perillä. Kun se ensin niin lähti sieltä, sen vaelti ympäri maailmata ja sit se jostain syystä palautui takaisin toimittajalle. En tiedä, oliko siitä sitten toimitusosoite sotkeentunut vai minkä syyn takia se palautui sinne samaan paikkaan takaisin, mistä se lähtikin. Mä sitten laitoin sähköpostia sinne ja ne lupas laittaa sen uudestaan matkaan. Ja niin ne laittoi sinne sitten mä en vielä melkein 3 viikkoa vissiin matkalla ennen kuin se tuli tänne. Ja nyt kun se sitten tuli tänne, niin mä kerkesin 2 videota sillä tekemään ja sitten se hukkuu. En tiedä perhana mihinkä minä olen sen laittanut. Ei vaan ole jäänyt mopon päälle ja puonnut johonkin tuonne tienparteen, kun mä sitä mopon hommissa käytin sitä mikrofonia, kun se on semmonen, mikä häivyttää tuulen suhinoita, niin se on hyvä niissä. Mutta nyt sitä ei ole missään. Mulla on tuolla laukussa semmonen pien rasia, missä mä sitä säilytin. Mutta eipä se oo siellä ja pönkäsin tuon laukun, niin ei se oo siellä laukussakaan. Ja mopon penkin alta pönkäsin sen. Lokeron sieltä kanssa ei ollut sielläkään. Ja mopon keulasta katoin kanssa sen. Sen kuljetuskoriin ja eikä löytynyt sieltäkään. Vähän raavoin lattioita 2 lampun kanssa, että jos olisi tippuna lattialle. Siitäkin raavoin siitä minun toimistosta siitä pajaeesta, mutta ei sitä löytynyt. Toivottavasti se nyt löytyis vielä jostakin, se on niin hankala hommata uusi. Se on kun tuohon Osmo-kameraan, niin siihen DJI Osmo-kameraan niin ei käy kun mikrofoni suoraan. Siihen täytyy olla se adapteri. Harmittava takaisku. Joo, tullaan kotiin. Oltais kotona. Koirista ei näy eikä kuulu hajuakaan. Taitavat olla unten mailla näin päiväseltään kuumaa aikaa. On täällä nyt sentään joku hereillä. Piikko hereillä niinkö? Piikko hereillä niin. Piikko edellä kyllä niin. Mutta muut kyllä taitaa olla nukkumassa niinkö? Onko kaikki nukkumassa? On, kaikki nukkumassa on. Joopa joo. Se on tämmönen video tälle päivälle. Pallaillaanhan asia. Se on moro.